koiralla oli ihan mallikasta toi seuraaminen, että kytkettynä seuraamisessa koira pitää myöskin ton paikan ja katsekontaktin ohjaajaa ihan hyvin. Ajoittain silläkin oli sitä, että se meinaa tulla tuohon niin vähän liian eteen, vähän estämään sitä ohjaajan kulkua. Istumiset oli kunnossa, samoin tuo ryhmä, arvosana hyvä. Vapaana seuraaminen, siinä ryhmä meni ihan mallikkaasti koiralta. Juoksuosuus samaten, hitaassa osuudessa se tahtoo enemmän tulla nojaamaan tuohon jalkaan. Täyskäännössä meni mallikkaasti ja periaatteessa niin kuin pitää hyvin ton paikkaansa ja katsekontaktinsa tässäkin liikkeessä, arvosana siitä hyvä. Liikkeestä istumista kunnossa, koira menee istumaan käskyn saatuaan. Ainut ohjaajalla kannattaa varmaan nyt jatkossa kiinnittää huomiota siihen, jos meet vaikka PK-puolelle, että kun sä annat sen käskyn koiralle, sen istu tai maahan, niin älä katso sitä koiraa siinä. Se on niin kaksoiskäsky koiralle. Muuten koira suorittaa sen liikkeen ihan hyvin loppuun saakka, arvosana siitä hyvä. Liikkeestä maahanmeno ja luoksetulo, valmisteleva osuus oli siinäkin ihan mallikas. Koira menee maahan käskyn saatua, mutta siinäkin ohjaaja sillä katsekontaktillaan tehostaa sitä käskyä. Tuli iloisesti, reippaasti suoraan ohjaajan sivulle. Arvosana siitä hyvä. Paikallaolo häiriön alaisena, menee